Hessu, Roope, Pluto ja tietenkin Mikki Maikkarin rakastetuissa Disneyn klassikkopiirretyissä. That's hard to believe. Lauantai-aamuisin Maikkarilla. Kolumbuksen K1-liittymän kuukausimaksu on laskenut jopa 80%. Nyt on puhuminen pimeän halpaa. Tilaa siis Oidis Kolumbus ennen kuin tulevat järkiinsä. Nyt on olemassa uusi virkistävä tapa päästä eroon hilseestä. Uusi Head & Shoulders Ocean Lift, jossa on merimineraaleja. Se poistaa hilseen 100% ja tekee hiuksistasi eloisat. Uusi Ocean Lift Head & Shouldersilta.